kaasari. Eikö ole täällä sinun puolella vielä mutteri? Paikoilla. Annapa kamera tänne, niin tuottaa tuolta omalta puolelta tuo mutteri irti. Haila koholla. Katoppa nyt teko. Minä näytän sulle miten se toimii. Tämä nousee silloin kun bensiini tulee tänne. Ja nyt kun se nousee, se on silloin kun loppuu bensiinillä kaasutteesta, niin se menee pohjaan. Ja nyt kun tältä bensiiniputkesta virtaa tänne bensiiniä, niin tämä nousee. Näin. Molemmat. Ja sulkee sen bensiinin tulon määrätylle korkeudelle. Jos ei se sulke, niin sehän tulisi yli, kun tankki on korkealla. Eikö näin? Joo. No niin. Ja nyt katsotaan, että joo, ei tässä ole mitään. Ei sulle vaara. Ei sulle kuule bensiinivaara. Ei täällä ole roskaa. Mutta tässä on pääsuuti, mutta tämä on tämä aukea, katsotaan. Ja puhalletta, että siinä on reijät vappaan. Sieltä saa sillä, mutta otetko me jotain. Mulla sattuu olemaan. Kun mäntä liukuu alaspäin, niin sille tulee tyhjiö, niin se ulkopuolisen ilmanpaineen ansiosta virtaa sinne silinteriin polttoaineen ilmassa. Se menee tuota kautta. Mitä? Tuota kautta, tuosta tänne. Kautta. Tämän kautta menee bensiini ja ilma menee tämän kautta. Ja tässä se kaasuuntuu sitten, tulee se seos. Ei se kaasu. Siitä tulee bensiini ja ilma seos. Joo. Mikä se ruiskuttaa sinne kaasuun? Mäntä menee alaspäin, no silinteri näin. Ja kun se jättää mäntää alaspäin näin, niin ei sinne tule mitään imua, vaan sinne tulee tyhjiö. Ja tämän ulkopuolisen paineen ansiosta se täyttyy ilmalla ja vettää samalla bensiinin matkassa. Imua ei ole olemassa. Joo. Jos se panee pumpuja näin veät, siis ottaa se imme. Ei se mitään ime. Vaan sinne tulee tyhjiö ja ulkopuolisen paineen ansiosta virtaa se tyhjiö täyttä. Joo. Eikö se ole sen vertaan vesikkaa lukenut koulussa? Minä en ole käynyt, kun vaivon tuon vaivaisen kansakoulun. Niin. No sä ajattelet pumppua. Joo. Kuinka paljon se voi imeä, kun ei pane pumppua, vaikka olisi kuinka riski kaivosta vettä, niin kuinka syvältä se voi imeä se? Kuinka syvältä kaivaa? Niin, kuinka syvältä se ottaa? Kai sitä voi ottaa niin syvältä, kun vaan letku riittää. Ei voi. Ei voi, jos sulla on se pumppu kaivon pinnassa, maan pinnalla se pumppu. Ja se imuletku vaan lähdet syöttämään, niin kuinka syvältä se ottaa? Niin, siinä kyllä tulee jossakin vaiheessa rajaa vastaan. Niin, missä ja sitten se tulee? jättää sen tyhjien. Missä se tulee? Paljonko meitä kohti ilmanpaine? Varmaan baari. Ei ilmanpaine. Ei, sama, niin ilmanpaine. Sama mikä riippuu millä korkeudella sinä olet, mutta nyt kun ollaan tässä merenpinnassa, paljonko se on? No se on varmaan se yksi baari, mikä se ilmanpaine. Ei ole, se on vajaa 900 grammaa. Eli yli 9 metriä syvästä kaivosta sinä et pysty imemään sitä. Aha. Mutta jos sinä potat sen pumpun sinne, niin sitten loppuu teho, sitä pumput sehän nostaa vaikka kilometri, kun on aina sillä nesteen pinnassa. Niin se pukkaa ylöspäin, mutta ei ime, enempää se ei. Minä sanon, että imua ei ole. Vaan se virtaa sinne tyhjiin. No niin.